Tervetuloa mukaan tähän 10 minuutin joogavenyttelyyn. Luvassa ihania venytyksiä, jotka hoitaa koko kehon vapaaksi jännityksistä ja kireyksistä. Mun nimi on Diana, mä oon täällä ihanassa Sipoo-saaristossa perunakoiran kanssa. Kiitos, kun oot tänään taas meidän joogamatkassa. Aloitellaanhan. Tuodaan kädet yhteen, ristitään sormet. Ota syvä sisäänhengitys, lähde nostamaan kyynärpäitä ylös, pidä hartiat alhaalla. Ja ulos hengityksen, paina kämmeniä eteenpäin, pyöristä selkä, leuka, rintaa. Nosta sisäänhengityksellä kädet ylös ja laske ulos hengityksellä alas ristien sormet selän takaa. Avaa sisäänhengityksen rintakehä. Ja sitten tuo kädet ylös taas, nappaa kiinni oikeasta ranteesta, taivuta vasemmalle. Tule ylös ja taivuta oikealle. Palataan takaisin keskelle, otetaan selänkierto vasemmalle, oikea käsi vasemmalle polvelle. Pysy hetki, pidä itse suorana, vatsalihakset aktiivisena. Sisähengityksellä tuo kädet taas ylös ja ulos hengityksellä kierrät oikealle. Hengitä syvää sisään ja ulos. Tuodaan sisähengityksellä käsi taas ylös ja sitten alas. Vaiha jalkoja nyt toinen nilkka eteen ja tuo kädet yhteen sydämelle. Risti taas sormet ja nosta sisähengityksellä kyynärpäät. Ulos paina kämmenet eteenpäin. Sisähengityksellä nosta kädet ylös. Laske käsiä alas, risti sormet selän takaa. Hengitä syvää sisään, avaa rintakehä. Nosta kädet taas ylös, nappaa kiinni vasemmasta ranteesta ja taivuta oikealle. Pala takaisin ja vaiha suuntaa, taivutus vasemmalle. Tulla ylös. Ota selän kierto nyt oikealle, vasen käsi oikealla polvella. Hengitä sisään, nosta kädet, vaiha suuntaa, selän kierto vasemmalle. Sisään hengityksellä tuo kädet taas ylös ja vapauta kädet. Pyöräytä hartioita ja käydään sitten sieltä konttausasentoon. Ranteet jää hartioitte alle. Tuo sieltä oikeata jalkaa taakse. Paina kantapäätä pois ja venytä pohje. Nosta oikea jalka ja tuo oikea jalka vasemmalle. Kurkkaat sieltä vasemman olkapää yli oikeaan kantapäähän. Nosta taas jalkaa ja astu jalka oikealle puolelle kantapäälinjaa polven kanssa. Oikea käsi tukee ja vasen käsi tulee sieltä rinnan alta. Jos haluat, tuo oikea käsi ylös ja laske sieltä alaselälle. Hengitä rauhallisesti, tunne kuinka yläselkää tulee lisää tilaa. Vapautetaan sitten oikea käsi takas lattialle ja tukemaan, tullaan ylös. Astutaan takaisin konttausasentoon ja sitten vasemmalle puolelle. Vasen jalka taakse, kantapää painaa pois. Venytä pohje, nilkka. Sitten astu sieltä se vasen jalka oikealle puolelle.
Hyvä venytys kyljessä, lantiossa. Ja pitkä askel lähtee vasen jalka sinne suoraan sivulle vasemmalle. Vasen käsi tukee, jotta oikea käsi pääsee liukuun rinnan alta. Taas vaihtoehto tuoda se vasen käsi sinne alaselälle. Saa jättää käden myös lattia, jos tää tuntuu epämukavalta. Ala takaisin keskelle ja takaisin konttausasentoon. Otetaan seuraavaksi koiranpentuasento. Astu kämmeniä kohti matokulmia. Laske otsa, rinta alas. Lantio ja polvet samassa linjassa. Tunne avausta hartioissa, rintakehässä, yläselässä. Lähde sieltä rullaamaan alas vatsallesi rauhallisesti. Tuo käsi ja mato ulkopuolelle ja nosta sisähengityksen rintakehä, laske ulos hengityksen. Taas sisähengityksen rullaat ylös ja ulos, tuut alas. Seuraavalla sisähengityksen nosta rintakehä, mut kurkkaa vasemmalle ja ulos laske. Sisähengityksen nosta kurkkaa oikealle ja tule alas. Taas nosto. Kurkkaa vasen ja nosto, kurkkaa oikealle. Tullaan takaisin alas. Nyt saat ottaa etureiden venytykseen. Oikea polvi koukkuun, nappaa oikealla kädellä kiinni jalkapöydästä. Voit nostaa päätä ylös tai jättää otsan alas sinne kädelles. Pidä hetki. Ja vapautta. Toinen puoli, vasen polvi koukkuun, nappaa kiinni jalkapöydästä. Ja vapauta jalka. Hyvä. Tuo kädet kyljen viereen ja lähde työntämään sieltä lapsen asentoon. Tunne, kuinka koko selkä venyy, pakaralihakset venyy. Lapsen asennosta siirrytään eteenpäin taivutukseen, eli nostat lantion ylös, lähde kävelemään käsiä kohti jalkoja. Anna itsesi roikkua sieltä lonkista ja tunne, kuinka koko kehon takaosa venyy. Nosta vähän katsetta ja tipautat sieltä rinnan sinne reisille. Anna käsiä roikkua, anna pää roikkua rentona ja rentouta myös kasvot. Laa sitten hetkeksi alas kyykkyyn. Ota jalat maton leveydelle, jos haluat tuoda kädet yhteen sydämelle, tai sitten jätä kädet lattiaan. Jos kantapäät ei tule lattiaan, niin se ei haittaa, jätä kantapäät ylös. Ihana lantion avaus. Venyttää koko alavartaloa. Sitten lähdetään laskemaan kädet alas, tullaan istumaan vielä hetkeksi ristiistuntaan. Vapauta kädet, tuo kädet sydämelle, sulje silmät, hengitä syvää sisään ja rauhallisesti ulos. Rauhoitat vielä hermoston. Tunne kiitollisuutta sun terveydestä, sun hengityksestä. Sun elämästä. Olet täysin läsnä. Vaikka
painetaan vielä käsi sydämelle ja vatsalle. Syvä, syvä sisähengitys. Tunne, kuinka keuhko täyttyy kokonaan. Ja ulos. Tuodaan kädet yhteen sydämelle. Namaste. Iso, iso kiitos tästä lyhyestä, mutta erittäin tehokkaasta venyttelevästä hetkestä. Nähdään taas pian. Moikka!